No niin, eli tässä on sitten tähän edellisellä videolla olevaan Polaris Sportsman 570 traktorimönkijän peräkärrykin. Tää tulee sitten ihan omalle videollensa. Eli tässähän voi sitten lisäkehutella, voisi vaikka rankan mettällä käydä. Ja niin, jotakin moottorissa haaraivaa. Ja sitten esimerkiksi nuopulantasäkkiä tai tämmöisiä pienempää. Paljonko tässä olikaan kantavuus? Olisikaan joku 3,5 ollut. Joo. Yksi akselinen kärry on kyseessä ja sittenhän saa nämä laidakki sitten pois. Katsotaan siitä vähän tarkemmin, niin näette. Ja tää oli ihan kotimainen ultratekki. Niin. Kyllä ne komeita kärryä nykyään näihin tekee. Siitä mitä alkuun näissä oli, ne ei ollut kovinkaan häppösiä. Että... Ja hyväko kotimaista laatua. No, sen se, seuraava. Se testaamaan. Ja ihan on samanlainen Aisa kuin tosiaan noissa auton kärryssäkin tuo lukitussysteemit. Ja siitä saa, mä veikkaan, tähän saisi ihan varmaan semmoisen tukkikärrynkin, missä on kaikki nosturit. Ja... No, menee vähän turhaan hiivistelemään. Niin, ja sitten hiivistele, jos haluaa. Niin... Siinä on tuommoinen mekaaninen kippikin. Aivan, juu, sen saa tuota sitten ihan. Kipattua. Joo. Mutta hei, tämmönen tosiaan ihan lyhkäinen pätkä, niin tää oli tosiaan siihen mönkiä nyt tarkoitettu kärry. Me ei nyt sitä otettu samalla videolla, mutta nauttikaa sitten joskus myöhemmin tästä, niin ei mitään. Palat, se on moi.